Katepal on yksi Euroopan johtavista kumibitumisten kateaineiden ja bitumituotteiden valmistajista. Vuonna 1949 perustetun perheyrityksen tuotantolaitokset sijaitsevat Lempäälässä, Tampereen naapurikunnassa. Päätuoteryhmiä ovat SBS-kumibitumipohjaiset rullatavarat, kattolaatat ja sivelyaineet. Katepal Oyn jatkuva tuotekehitys on suuntautunut katteiden kestävyyden ja käyttäjäystävällisyyden lisäämiseen. Perinteisistä kattohuovista on tullut nykyaikaisia kumibitumikermejä ja kattolaattoja, joissa yhdistyvät asennuksen helppous, upea ulkonäkö ja pitkäaikaiskestävyys. Korkealaatuiset raaka-aineet ja nykyaikaiset tuotantolinjat takaavat Katepal-tuotteiden luotettavuuden ja kilpailukyvyn. Katepal-tuotteiden pohjana ovat nykyaikaiset polyesteri- ja lasikuitukerrokset. Huippulaatuinen bitumi noudetaan jalostamalta Katepalin tuotantolaitoksille säiliöautoilla. Tuotantoprosessissa bitumiin lisätään SBS-elastomeeri, josta tuloksena on nykyaikainen SBS-kumibitumi. Pintakermejä ja kattolaattoja suojaa peruskalliosta louhittu kivisirote. Pintasirote antaa tuotteelle värin, karhean kitkapinnan, UV-säteilysuojan sekä tarvittavat palotekniset ominaisuudet. Valmiit tuotteet pakataan ja varastoidaan huolellisesti ennen toimitusta asiakkaille. Raaka-aineiden ja lopputuotteiden tehokas laadunvalvonta on tärkeä osa kokonaisuutta. Katepal-tuotteita käytetään katoilla, parvekkeilla ja kattoterasseilla veden eristeinä. Harjakattojen kattamiseen soveltuvat modernit itseliimautuvat Katepal-kattolaatat ja muut tee se itse -tuotteet. Niillä varmistetaan talon tärkeän 5. julkisivun toimivuus. Tasakattojen kattamiseen käytetään ammattituotteita, jotka suojaavat massiivisia teollisuus- ja liikerakennuksia vuosikymmeniksi. Kiinteistöjen perustukset suojataan tähän tarkoitukseen valmistetuilla korkealuokkaisilla vedeneristys- ja radonkermeillä. Muita vaativia käyttökohteita ovat erilaiset sillat ja liikennöidyt tasot, joissa tuotteiden on kestettävä raskaankin liikenteen aiheuttamat rasitukset. Katepal-sivelyaineet täydentävät sopivasti laajaa valikoimaa. Tuotteemme ovat eurooppalaisten harmonisoitujen tuotestandardien mukaisesti CE-merkittyjä ja lisäksi niillä on useiden vientimaiden paikalliset tyyppihyväksynnät. Katepal Oy noudattaa sertifioitua ISO 9001 laatujärjestelmää. Ympäristöasiat otamme huomioon kaikessa toiminnassamme. Hyvätkin tuotteet tarvitsevat tuekseen aktiivista markkinointia. Monipuolinen osallistuminen alan messuille ja näyttelyihin tarjoaa tilaisuuden kohdata kuluttajia ja yhteistyökumppaneita. Muita yrityksen toiminnalle tärkeitä kohderyhmiä ovat suunnittelutoimistot ja jälleenmyyjät niin kotimaassa kuin ulkomaillakin.
Lisäksi kaikkia asiakasryhmiä tuetaan myös laaja-alaisilla koulutus- ja neuvontapalveluilla. Katepalin tuotteita toimitetaan niin kotimaahan kuin vientiinkin. Globaali toiminta asettaa yrityksen toiminnalle logistisia haasteita, alkaen tilausten vastaanottamisesta ja käsittelystä. Huolellinen ja täsmällinen tuotteiden käsittely sekä tarkat ja nopeat toimitukset ovat tärkeä osa yrityksen kilpailukykyä. Tuotteet toimitetaan pääosin maantiekuljetuksina vastaanottajan varastoon tai työmaalle. Kun tuotteet pakataan huolellisesti kuljetuksen ajaksi, voi tuotteiden käyttäjä tyytyväisin mielin luottaa saavansa työmaalle aina korkealuokkaisia Katepal-tuotteita. Kokonaisuus ratkaisee. Katepal-tuotteet täyttävät nykyaikaisen rakentamisen korkeat vaatimukset niin kestävyyden, toimivuuden, ulkonäön kuin asennusmenetelmien suhteen. Varma ja viisas valinta. Katepal.